Kupittolta kuuluu kummia ja nyt mä en oikein muista, että tää on lokakuussa. Joo, eli Jannelta sitten on yksi ilmoitus ja on oikein tapahtunut jälkeen. Ovatko eteenpäin? Meillä on lyhyellä aikavälillä aika paljon tapahtunut ja sitten meillä on tänään kaksi teemaa, joista yksi on historiallinen ja sitten toinen osa koskee huomista valmistautumispeliä. Eli mun jääkiekkotietämyksen mukaan Tuton matseja ei ole radioitu. Ja nyt jää on rikottu sillä puolella. Näin ollen niin meillä on suuri ilo täällä sitten Tuton ihmisiä, joita paikalla on herra Nikulan toimitusjohtaja, olemat valmentaja Niukkanen ja Ortio. Ja sitten kaksi meidän tähtipelaajaa, eli Antti Virtanen, Mötö Laine, Janne Ollila ja allekirjoittanut. Ja meillä on äärimmäinen ilo ja kunnia. Sitten kun tämä Tuton bändiä tehdään niin tietoisuuteen, julkaista hyvin poikkeuksellinen Mestis-sopimus, hyvin poikkeuksellinen yhteistyösopimus. Ja siitä me ollaan äärimmäisen kiitollisia Radio Sadalle, heidän ihmisille. Ja se on luonnollista jatkumoa niin kuin Radio Sadalle Tuton hyvälle yhteistyölle. Ja voisiko sanoa Kremdellä, ystäväni J.P. Jalo. J.P. ei tarvitse esitellä, käydä ääni tunnetaan ympäri valtakuntaa. Ja se on luonnollisesti yritysviesti. Eli Mestis on jääkiekkoliiton ykkössarja. Mestis ohitti jo ajat sitten Veikkausliigan totaali yleisömäärissä ja me lähdetään siitä, että yksi lisäarvo tähän tulevaan sarjaan on Tuton hokkeen. Ja näin ollen, niin mä annan Maisko Holstomille nyt ensin, joka on perustaa Radio 100 ensimmäisen puheenvuoron, ei pelkästään siitä, että on leili, vaan edustaa tätä. Sen jälkeen niin sitten aloitetaan kommenteilla J.P. ja luonnollisesti Iku Viitanen, koska nämä molemmat pelit on kauden aikana äänessä. Myös kun vielä kerran kiitoksia yhteistyösopimuksesta, tervetuloa ja kommentti tilanteesta sieltä, voisiko se olla Rantakaan puolella. Kiitoksia. Tosiaan Radio 100 haluaa olla mukana jääkiekossa ja haluaa olla mukana joukkojen kanssa, joka on dynaaminen ja eteenpäin suuntautuva ja tämmöistä positiivista energiaa. Ja tällä hetkellä Tuto on sitä. Ja me ollaan pitkään mietitty, että mitä lisäarvoa me tuotaisiin turkulaiseen jääkiekkoon ja radiotaajuuksille. Ja nyt kun on energiaa Tutossa ja tuommoista voitontahtoa ja halua nousta jopa sitten ylöspäin, niin ilman muuta halutaan olla kumppanina tämmöisen tekijän kanssa. Ja vielä kun saatiin, voisiko sanoa Suomen paras jääkiekkoselostaja mukaan tiimiin, niin eihän sitä voi kuin lähteä tällaiseen yhteistyöhön. Kiitos J.P.:lle, joka on voisiko sanoa, ottanut haasteen vastaan ja palaamassa turkulaisen radion taajuudelle ja tietenkin sitten hienoa saada meidän Iku Viitanen myöskin takaisin jääkiekkoselostuksen pariin. Iku on meillä aamujuontajana ja paremmissa voimissa kuin koskaan. Hienoa, ennen kuin annetaan sitten kysymyksille valtaa, niin mennään sitten JP:n puolella. Mä sen verran pohjustan, eli ikävä kyllä joudumme kentää kelloa taaksepäin. 19.85, jolloin allekirjoittanut oli paikallisen toisen huippujoukkueen päävalmentaja. Samana vuonna tuli paikallisradiot. Ja luonnollisesti silloin puikkoihin J.P. Jalo. Mä uskon, että niin meillä silloin toisessa yhtiössä, kun aika paljon kannattajakunnassakin ihmeteltiin sitä, että viekö mahdollisesti kannattajia, mitä tapahtuu, et cetera, et cetera. Ja tapahtui lumipallon reaktio. Räjähdysmäinen kannatuksen kasvu, räjähdysmäinen imagen nousu. Ja kun mä nyt olen viimeiset vuodet olen aika paljon ollut maantiellä 100 000 kilsaa vuodessa ja olen intohimoinen radiokuuntelija, niin mä olen äärimmäisen iloinen siitä, että J.P. lähti leikkiin mukaan. Meidän varmaan ystävässä on, että kaikki kaupungissa tietää. Ja nyt kun J.P. on tullut tähän Tuton brändiin, niin kohteesta ei enää puhuta kuin Matti ja Teppo. J.P. kommentoi, miksi lähdet mukaan, millä fiilarilla, kuinka näet niin kun
tämän Mestis Tuto kausi, joka päättyy EM-kisoihin ETC-ennäseen. Joo, kiitos. Tämä koko juttu mukana lähti. Joo, oikeastaan se on lähtenyt muutama vuosi sitten käyntiin. Viimeis mä oon tehnyt radioon koulutuksi joskus 2000-luvun alussa. Turussa mä oon selostanut Auran aalloin viimeksi 18 vuotta sitten. Ja sen jälkeen, kun mä Turusta lähdin Jokereihin silloin 93, niin kierros on ollut aika hieno, jos mä sitä ihan noin henkilökohtaisesta perspektiivistä katselen. Mä oon saanut tehdä kaiken näköisiä hienoja finaaleita maailmalla ja saanut tehdä paljon eri TV-kanavilla. Mulla on kuitenkin tässä vuosien aikana hirveän moni täällä Turussa, voi jossain, missä sit ikinä pyörinytkään, niin tullut kysymään, että koska palaat Turussa radioaaloille. Ja mä oon aina vastannut, että mun tekisi mieli kyllä palatakin, mutta tietysti täällä on Auran aallot hoitaa tyylikkäästi omaa juttua ja se ei ole oikeastaan ollut mahdollista. Nyt tuli tämmöinen paikka. Kun kattelin tuossa alkukesästä, täällä tosiaan alkaa tapahtua täältä tuossa, niin golfkierroksella tuli semmoinen olo, että ei helkkari, että kyllä nyt ehkä olisi se sauma. Ja sitten sit soitin Tamille ja Tami sanoi, että no, tästähän voisi syntyä. Se soitti mun seuraava tunnin aikana 3 kertaa. Mulla on pysäätin auton. Ja mulla oli semmoinen fiilis, että tässä on nyt taas kerran, niin kun mä haluan olla tekemässä aina jotain uutta ja erilaista. Ja oma naamakin ja oma tekeminenkin kyllästyttää niin paljon, että tuli semmoinen olo, että nyt olisi vähän semmoinen paikka fressata tätä omaakin tekemistä, koska mun mielestä radio ja TV-selostaminen on kaksi ihan eri juttua ja ne on ihan erilaisia, mutta se, että niitä tekisi molempia aina vähän väliin, niin piristää varmaan sitä toistakin tekemistä. Mun mielestä tämä on mun henkilökohtaisesti semmoinen niin kuin hyvä ammatillinen virkistyksen ja päivityksen paikka. Mä lähden tosi mielelläni ja hirveällä niin kuin semmoisen uteliaisuuden tähän juttuun. Tämä on ihan uutta. Mestistähän tämä Suomessa ei ole mun tietääkseni hirveän paljon radioitu. Ja sitten Radio Sadassa mä oon aina silloin täällä tehnyt muutenkin sinne töitä, niin on semmoinen porukka. Heidän kanssa on tosi kiva ollut tehdä kaikkea. Hommat on toiminut. Niin, tässä on mun mielestä semmoinen hyvä alusta tehdä taas ihan erilaista. Ja ei se nyt tietysti maailman uusinta juttu on, mutta kyllä tässä on paljon semmoisia hienoja, tosi raikkaita elementtejä. Mä uskon, että tästä tulee tosi hieno juttu. Saatiin vielä iku tuohon messiin, niin eiköhän me saada taas tässä kaupungissa vähän jotain puheenaiheita aikaiseksi. Joo, ennen kuin aina, kiitos Jipe, ennen kuin aina ipuuden, niin sen verran valotan, että oli semmoinen yksi huikea vuosi uralla, kun oli tämä Pori SC:n toimitusjohtaja kaikena aikoina ja siellä sitten ystävä Aulokas mietittiin kaiken näköisiä juttuja, että saadaan niin kuin energiat ylös, innostus ylös. Ja sitten löytyi iku siellä sitten niin sanotusti kenttä tämmöiseen niin kuin innostajan rooliin ja siitä syntyi meidän yhteispeliystävyys ja kaikki tämä näin ja ennen kaikkea intohimo jääkiekkoon ja poikkeukselliseen tekemiseen, poikkeukselliseen ajatteluun ja ikuisesti pelipaikalle. Mä oon tosi mielessä, että tämä kokonaisuus täydentää jokainen tietää kausia pitkä kuin ne vuosi. Meillä ei ole perussarjan pelejä, niissä on sellainen tarkan luvun, mutta mä lasken, että meillä on tämmöisiä kovia matseja 60 vuotta kuperkuvainen kiekko verkkoon ja näin ollen, niin me ollaan jatkuvasti kiitoksia. Tietysti olen itseäni lainatakseni henkeä täysin kuin vissyn pullo. Pääsen Suomen parhaan urheiluselostajan kanssa päivittämään omaa tekemistäni. Olen tehnyt 8 vuoden tauon jälkeen vuoden televisiohommia, mutta radion palaaminen on taas se, että mä pääsen maalaamaan kuvia kuuntelijoille. Tuossa viime kaudella, kun telkkariin tein näitä hommia ja pienen tauon jälkeen aloittelin hommaa, niin kaikkein vaikeinta oli siellä, kun mä JP:n kanssa keskustelin, niin mä pistin viisaat sanat muistin itseäni, mulla oli jumalattoman isoja lappuja siellä ensimmäisessä selostuksessa, että unohdapa sen oikein eteen taakse. Nyt ne on taas aika ottaa käyttöön, mutta
ei tuo haitannut mitään. Tietää kuitenkin sitten, että missä kohdi askelmerkit menee, kun miten Markus ja Antti pääsee sitten kepposia tekemään vastustajalle, niin niiden fiilisten ja kuvien tuominen kuuntelijoille, niin se tulee olemaan äärimmäisen mielenkiintoinen ja haastava tietä. Joo, eli vielä kerran, ennen kuin annetaan sitten tuohon huomiseen peliin. Vähän viitekehystä, niin meidän jengi, siis meidän hallitus, Nikula on allekirjoittanut kumppanit, me ollaan taas niin todella henkeä täynnä, että silloin kun populariteettia ruvetaan rakentamaan, täytyy muistaa se, että oltiin viime vuonna rankkiin, vuonna 25. Kaikki tietää yleisöluvut, kaikki tietää vähän muutkin luvut, niin kyllä me ollaan niin kuin sen uuden, voisiko sanoa, räjähdyksen lähteillä, ja uskotaan tähän projektiin kyllä niin kuin ihmisen päälle, että siihen lisään sen, että monta oli tämmöinen pysäätin auto silloin, kun IPK kerran soittaa. Eikä se mennyt sen takia, että olisi nafta loppu. Eli huomiseen tänne tulee Sport, joka on kiinnostava monella lailla. Ei mennä henkilökohtaisuuksiin, vaan ennen kaikkea on istuva mestari, joka on meille sitten, jos meillä on nyt kotiottelut ollut, voisiko sanoa meidän perinteisiin vastustajien, molemmat on päättynyt normaalipeliä olla tasan. Nyt sitten koko organisaatio odottaa voittoa ja vastaan tulee istuva mestari. Niin annan tuollaisen lyhyen kommenttipuheenvuoron tuossa järjestyksessä, Liukkanen, Portio, Virtanen ja Mötölainen. Sen jälkeen painaa keskustelun vapaaksi. Missä ole hyvä. Joo, kyllä mä odotan huomiselta semmoista pientä korjausta siihen. Mä en tiedä, oltiinko me vähän huolimattomia vai oltiinko me ujoja Vaasassa kiekon kanssa aika ajoin ja hommat vähän luisu käsistä sitä kautta. Ja sitten pikkusen lisää kovuutta siihen 1-1 kamppailupeliin, kun me ruvetaan niitä voittaa hiukan enemmän mitä Vaasassa, niin se tulos on varmaan sitä kautta toisen näköinen. Ja nyt kun täytyy todeta kaikesta huolimatta, meillä on hieno joukkue, mutta siellä on myöskin todella paljon ensikertalaisia poikia kentällä huomennakin, jotka pelaa ensimmäisiä mestisotteluitaan, niin semmoinen tietynlainen luonnollisuus niillä pojilla, ne kuuntelee kauheasti mitä me sanotaan, mutta se semmoinen luonnollisuus sinne kentälle pitää saada siihen pelaamiseen, että ne liikkeet ja liikeradat on luontevia, eikä siellä tule viiveitä eikä mietitä liikaa mitä on puhuttu reineissä ja mitä on puhuttu palavereissa, vaan annetaan suoraviivaisesti palaa pelin kohti Sportin maalia. Ne pystyy siinä ja pystyy voittamaan huomisenkin pelin, kunhan ollaan niin kuin luonnollisia kenttää. Niin, ja valmennuskurssilla sitä kutsuttiin kuulun ymmärtämiseksi. Ortsa, tuommoinen ennen kaikkea kohti huomista, niin millä mielellä ja millä peräpäällä ja millä päällä on se rooli? Parhaan mahdollisella perältä tietysti, mutta mä uskon, että meidän vierailuminen Vaasaan, niin kun joskus sanonut, että vireistä oppii enemmän kuin onnistumista, niin varmaan jokainen, joka siellä oli mukana, niin on sen jälkeen analysoinut sen, että mitä siellä kaikkea sattuu ja tapahtui, niin se on varmaan semmoinen lisäarvo tuohon huomiseen peliin, että jokainen omalta osaltaan haluaa ne, jotka siellä oli saamassa, niin korjata ne asiat, että huomisesta tulee ihan toisen näköinen, ihan ensimmäisestä vaihdasta, kun kiekko putoaa vesiöön, niin uskon ihan 100%, että se sykkeen tekemisen taso on ihan toista luokkaa. Se olisi ihan oikeassa, kun sanoin, että meillä on tietysti kokemattomia pelaajia, ne vois käyttää sanontaa, että meidät yllätettiin verkkarit nilkoissa, ja siellä ei kaikki ollut tottunut siihen, mitä Vaasassa, vaikka siellä on kaikki varmaan juniorivuosina käynyt, mutta se alku oli jotain muuta, mitä meillä on aikaisemmissa peleissä ollut. Se on ihan varmaan kasvattava tekijä, joka on ihan varmaan huomisessa tekemisessä, on ihan varma. Näihin viitaten mä pyysin tänne sanotaan niin jonkun verran kokemusta omaavia veljejä, eli Antti, eli kerro vähän Fiilari, mikä on ollut Fiilari tulla takaisin kupittalle ja tänne, jossa laskenvoitokin on käden ulottuvilla. Ei mitään. No, aika paljon samoja ajatuksia, mitä JP:llä on ollut hienoa tullut tänne näin. Ja nyt ollaan päästy vähän tuohon pelihommiinkin kiinni, että nyt on kolmas viikko itse jäänyt. Niin ollut vähän vaikeuksia, mutta eikö sitä pikkuhiljaa huomenna just pitäisi, että oli Vaasassa kyllä aika, ei nyt ihan maha alas, kun oli niinku huono valmistautunut joukkue, että Sportti oli ehkä niin hyvä, että nyt ihmettä, että oli viime vuoden mies.